Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Tänään me mennään Sernaan ja mä otan teidät sinne mukaan. Siis tää on niin vahvaa. Et mä en oikeesti kestä. Tää on tätä Airways Extreme. Mä laitan yhden purkan suuhun ja nyt tää on vähän niinku... Okei, nyt se alkaa vähän miedontua, mut... Muutenkin on ollut jo netissä. Tarkena idiootti! No joo, se palaa. Miksi se palaa? Aiku. Tämmösiä virkeitä. Ihana. Kato, toi tuolla, kato, kato, toi. Noi. No sikä toi tilaa. Siis tää jono on ihan järkyttävän pitkä. Tää aukes kyllä vasta, mut meiltä täytyy mennä tonne, noin Alisankaan. Joo. Eli mä oon nyt päästy perille ja mä otan tässä hetkellä aurinkoa, kun iskä käy kattoo, että miten me saatais noin lokeroihin noita tavaroita, koska meillä ei oo 2 euron kolikkoa, niin me ei sitten tietenkään päästy laittamaan meidän tavaroita sinne, niin tällä hetkellä ne on tässä meidän näistä tuolipaikoilla. Me jonotettiin joku puoli tuntia tänne, mutta sen arvosta, koska me ollaan täällä koko päivä. Okei, eli siis me oltiin nyt tänne, mä menin parista Liukumäestä ja me menin tuonne sisälle hetkeksi aikaa, koska tuli kauhean kylmä. Mut mä en tiedä näkyyks, mulla oli täällä kauheet painaamat, kun mä käytin semmosia snorklaassa sen. Mut kumminkin mä otan nyt täältä mukaan tonne seikkailemaan, niin nauttikaa. Eli mä nyt te kuuletteko te, mut me tultiin syömään tänne sisälle, koska meillä on nälkä. Kello on 1:50. Me odotetaan tässä ja me syödään jotain nuketteja. Suunnitelmien muutos. Me ei mennäkään tänne sisälle syömään, koska mä haluan kannan nuketteja. Eikä täällä ollut. Joten me mennään ulos ja Alisa muutenkin halus ulos, joten me mennään nyt sitten. Täällä on oikeesti ihana aurinkoinen sää. Eli siis tässä on tää mun annos, kananuketti annos, ketsuppi ja sit mä otin jappan. Ja nyt me varmaan aletaan syömään tässä. Eli mä oon nyt uitu täällä vähän aikaa, mä oon ihan jäässä. Mä varmaan menen kohta saunaan. Ja kello on jotain kuinkin 3 ehkä. Mutta mä varmaan menen nyt saunaan Alisen kanssa tai sitten meidän ottaa aurinkoa tai jotain. Täällä on oikeesti ihana aurinko. Suomen kesä on tullut. Okei, eli mä oon nyt ottanut täällä aurinkoa jotain puoli tuntia ehkä. Ja mä lähden kohtaa uimaan ja kaikkialla tänne seikkailemaan. Mä oon kävelemässä hakemaan jätskiä. Iskä ja Alisa on jo jonossa, mutta tuli hakea kameran. Eli tässä on tää mun jäätelöannos. Tässä on tosiaan kuningatar-jäätelöä ja vaniljajäätelöä ja 12 rösseliä. Äsken kävi silleen, että me käytiin tuossa jetskillä, kuten huomasitte.
sitten me oltiin menossa, kun täällä on silleen, että 2 päivää niin kuin peräkkäin. Jos on, niin sen toisen päivän saa ilmaiseksi. Niin mun niin kuin vasen silmä niin kuin alkoi menee silleen. Ja tuli semmoista vähän niin kuin jos jollain on migreeni, niin tietää, että tulee silmiin sellaista juttua. Mulla tuli vaan vasempaan silmään sellaista juttua. Sitten mä en oikeasti melkein nähnyt sille mitään. Niin sitten mä rupesin arvelemaan, että onkohan mulla joku nestehukka tai joku muu. Niin sit mä käytin jostain vesipullo ja tää on nytten, tai jossain tässä kohtaa nytten. Ja siis mä join sen ihan äsken niinku 5 minuutin sisällä tohon asti. Ja niinku nyt mun näkö on taas silleen parantunut, että mulla ei enää oo niitä juttuja silmästä. Eli siis me ollaan täältä lähdössä. Oli tosi kivaa. Nyt on oikeesti voimat aika loppu. Matka jatkuu kotia kohti. Eli siis mulla on nyt täällä kotona. Mä yritin äsken nukkua, mä en saanut nukuttua, mutta tai mä olin silleen puolunnessa. Ja mulla on särkipään vähän, mut nyt se on lähtenyt se päänsärky. Ja mä varmaan lopetan tämän vlogin tähän. Kiitos kun katsoit.